Huomenta, Elisabeth. No niin, huomenta Sanna. Healthy Kids of Seinäjoki-konferenssi on nyt edennyt viimeiseen päivään, ja tämä on niin sanottu yrityspäivä. Sinulla on ensimmäinen puheenvuoro. Mitä näkökulmia aiot tuoda tuossa puheenvuorossasi? No, puheenvuoro käsittelee sitä näkökulmaa, että millä lailla saadaan paikalliset yritykset mukaan hyötymään tästä Seinäjoen Healthy Kids-mallista. Ja kun sitä lähdetään viemään maailmalle, niin me nähdään, että siinä voi avata myös uudenlaisia bisnesmahdollisuuksia alueen yrityksille. Mutta sitten me ollaan myös Intossa kehitelty tällaista vähän uudenlaista ja innovatiivista näkökulmaa siihen, että millä tavoin tämän Seinäjoen mallin mukaista toimintaa voitaisiin digitaalisessa muodossa myöskin lähteä viemään maailmalle. Okei, mitäs muita puheenvuoroja kuullaan sitten sinun lisäksi tänään? No sitten tulee ihan tämmöisiä case-esimerkkejä yrityksiltä, että siellä on muun muassa Lapsettia ja Reimagouta ja sitten tätä Dudsonit Activity Park-konseptia esitellään ja sitten on Lapualta firma Movemakers ja Atrian puheenvuoroja. Tulikohan siinä kaikki mainittua? Okei, eli monenlaista pöhinää. Kyllä. Eli tervetuloa kaikki viimeiseen päivään. Tänne.